Suomen ja Japanin välissä on vaan yksi maa. Mantereen kokoinen mysteeri. Venäjä. Tämä tarina kertoo kahdesta arkkitehdistä ja taiteilijasta. Marco Casagrandesta ja Sami Rintalasta. Ja tietenkin punaisesta Land Roverista, jolla nämä kaverukset ajoi Venäjä halki Japaniin aikana, jolloin ei ollut Google Mapsia tai edes varmuutta siitä, että onkohan tietä perille asti. Tämän reissun tarkoituksena oli kerätä kirveitä, ottaa kuvia vanhoista mummoista ja dokumentoida paikallisradioita siinä matkan varrella ja esitellä niitä sitten taideinstallaatiossa Japanissa määränpäässä. Tämä on jotenkin niin mahtava idea ja kutkuttaa meikää tuolta selkärangasta. Ja hittona on ollut kyllä tuohon aikaan rohkeita kavereita, kun ne on uskaltanut lähteä tommoselle reissulle. Lähdetään liikkeelle reissun suunnittelusta. Itärajan takana vuonna 2002 ja ehkä vielä tänäkin päivänä on suuri tuntematon. Tuo mystisyyden verho alkoi pikkuhiljaa rakoilemaan tässä internetin aikakaudella, mutta sanoisin, että nyt taas nykytilanteen vallitseessa tuo mystisyyden verho alkanut laskeutumaan taas takaisin. Ja vuonna 2002 informaatiota maasta oli vaikea saada, joten automatkan suunnittelu etukäteen oli jopa tosi vaikeaa tai ehkä jopa mahdotonta. Reiti oli kuitenkin tarkoitus olla seuraavanlainen. Suomen rajalta suunnataan ensin Moskovaan, josta itä kohti Uralia, vuorijono yli Siperiaa ja Siperia halki Baikaljärvelle. Baikalilta kohti Amurjoen laaksoa, jota seurailee sitten Habarovskin ja sieltä käännös pohjoiseen ja pienen koukkauksen kautta Tyynen valtameren rantaan. Vesistöylitys Sahlinille, josta edelleen lautalla Japaniin pohjoiselle pääsaarelle Hokkaidolle. Lähtöreissu olisi kesäkuussa ja matkaa tuolle reissulle kertuu 12 000 kilometriä, joka vastaa semmoista 7 kertaa edestakaisin Helsinki, Rovaniemi, Helsinki. Matkan suunnitteluvaiheessa tarvittaisiin kuitenkin jotakin tietoja, että osaataisiin vähän valmistautua tuohon reissuun. Esimerkiksi olisi kiva tietää, että minkälaista tiestöä siellä on, onko siellä teitä, kannattaako auton olla diiseli vai bensa ja niin edelleen. Ja muistutuksena, että täällä tosiaan oli aika, jolloin informaatiota ei ollut saatavilla yhtä helposti kuin nykypäivänä. Nämä kaverit koluski informaatiota kirjoista, netistä ja otti yhteyttä Autoliittoon, Venäjä-instituuttiin ja Suomi-Venäjä-seuraa sekä haastatteli tietysti useita Venäjällä käyneitä kaiffareita. Autoliitto osasi neuvoa, että hommatkaa hyvä länsimainen maasturi, ei kuitenkaan liian moderni, että sitä osattaisiin korjata myös Venäjällä. Ja nimenomaan länsimainen maasturi, koska jos ottaa Itäblogin maasturi, esimerkiksi Lada Nivan, niin kuin selkäs käännä, niin se pöllitään siellä kyllä välittömästi varaosiksi. Autoliiton tietojen mukaan silloin niin tuota reittiä ei kukaan suomalainen ollut tiedettävästi aikaisemmin ajanut. Ja se, että olisiko bensa vai diiseli parempi, niin siihen ei osattu antaa vastausta. Niin ja karttoja ei myöskään löytynyt Autoliitolta. Venäjä-instituutissa oltiin vähän skeptisempiä tuon matkan suhteen. Ja siellä epäiltiin, että polttoaineverkosto olisi aika heikko Uralin jälkeen ja että ainakaan diiseliä ei olisi saatavilla. Siperiassa teitten kerrottiin olevan erittäin huonokuntoisia ja että Irkutskin jälkeen ainoa mahdollisuus edetä olisi junan kyyvissä, että teitä ei kesäaikaa olisi. Huoltoliikenne toimisi sitten talvella jääteitä pitkin. Karttoja ei instituutistakaan löytynyt. Sitten seuraavana tietoja haettiin Suomi-Venäjä-seurasta, jossa tuohon matkaan suhtauduttiin jopa optimistisen innostavasti. Siellä informaatikko Timo Karvonen kaivoi pöytälaatikosta esiin noi Venäjän tiekartat. Ja loppupelässä näyttäisi siltä, että sitä tietöntä pätkää olisi Amurin suunnilla noin 500 kilometriä. Mutta ihan täyttä varmuutta ei ollut siitä, että oliko kartalla näkyvät tiet jääteitä vai pystyisikö niitä jyrskyttämään myös kesäaikaan. Karvonen onnistui kaivelemaan netistä myös tiedon, että Tyynemeren rannalta kulkee lautta Sahlinille ja Sahlinin eteläosasta laiva taas Japaniin ja laiva kulkisi joka toinen päivä.
Eli nyt tietojen ja informaation eväskorissa olisi jo jotakin, ja kaverit haastatteli vielä kuitenkin Venäjällä käyneitä. Ja siellä olikin kaikennäköisiä huhuja, mitä noilla matkoilla on tapahtunut. Leppoisemmat tarinat oli mallia, että milisiä pitää lahjoa ja sitten taas feikkimilisiä pitää varoa. Kuumottavimmat tarinat liittyy kaikennäköisiin ryöstelyihin ja autoon suihkutettaviin nukutuskaasutapauksiin ja että ei siellä Venäjällä pärjää ilman aseistettua vartijaa. Sitten taas noi Venäjällä käyneet Offroad Centerin miehet sanoo, että kyllä Venäjältä diiseliä löytyy. Mikäli pumppuasemia ei ole saatavilla, niin hätätilanteessa diiseliä löytyy kyllä sitten juna-asemilta. Ja sen takia, että vaikka tavarat kulkeekin pääsääntöisesti sähköjunilla, niin dieselvetureita käytetään siirtokuljetuksiin ja lyhkäisempiin matkoihin. Eli dieseliä löytyy kyllä. Mutta kaiken tämän tiedonkeruun ja valmistelun jälkeen jäi kuitenkin pikkasen epävarma fiilis siitä, että mitähän siellä Venäjällä nyt todellisuudessa odottaa. Nykyään Venäjällä menee moottoritie kyllä ihan lännestä itään Tyynenmeren rantaa asti. Se ei ole mikään yksi yhtenäinen valtatie, vaan se koostuu niin kuin monesta valtatiestä. Kansainvälisesti se tunnetaan nimellä Trans-Siperian valtatie. Jostain lähteestä löysi, että Putin olisi tuon tien avajaisissa sanonut, että eihän tämä mikään autobahn ole. Ja viittasi sillä siihen, että autobahnat on nelikaistaisia, nopeita, hyväkuntoisia asfalttiteitä. Ja sitten taas toi Trans-Siperian kärsi jo valmistuessaan huonojen pohjatöiden takia routavaurioista. Mutta tosiaan tämän reissun aikaan tuo tie ei ollut valmis ja tästä keisistä saisi melkein oman jaksonsa Amur-valtatie. Mutta takaisin tarinaan. Nyt näiden tietojen pohjalta pitäisi ruveta tekemään auton valintaa. Ja autoksihan tosiaan valikoitui Land Rover Defender 110 ja käyttövoimaksi dieseli. Ja ainakin alkumatkasta olisi oletettavissa hyviä tieosuuksia, niin lantikan pitkä akselin välityö vakautta ja sillä voi helposti pitää matkanopeutena yli 100 kilometriä tunnissa. Se on myös tehtaalta jo hyvää maastossa ja siihen olisi paljon lisää varusteita saatavilla, muun muassa snorkkelivesistöylityksiä varten. Ja Defender oli jo siihen aikaan todistanut luotettavuutensa parmana työkaluna eri puolilla maapalloa. Plussaa oli se myös, että Land Rover oli pysynyt vuosikymmenet samana ulkonäöllisesti, ja vähän niin kuin Lada Nivakin, ja varaosia voisi olla saatavilla, ja sitä ehkä osattaisiin korjata myös Venäjälle. Eri Land Roverin vaihtoehdosta lopulta päädyttiin 3 henkilölle rekisteröityyn pakettiautomallin Land Rover Defender 110 TD5 Safari One. Autossa pakettiautomaiseen tappaan 2 tai tiukasti 3 istuttava etupenkki ja takatila on kokonaisuudessa vapaata tilaa, mikä olikin vaatimuksena varusten määrän ja autossa yöpymisen takia. Lisävarusteeksi asennettiin siis vinssi, pohjapanssari, etuakselin panjosuoja, kattotelinetikkaat, vararengas ja sen teline takaove sekä astinlevyt eturukasuojien päälle. Ja oli siinä se snorkkelikin. Tuo uunituore auto sisään ajettiin Suomessa, jonka jälkeen se huollettiin ja tarkastettiin. Ja auto käytiin sitten mekanikkojen ohjastamana Marko Jasamin kanssa läpi osalta ja samalla kouluttaen, että miten sitä huolletaan ja korjataan. Tuo auto pakattiin ja varusteltiin siten, että kaveriukset pärjäisi 6 viikkoa omavaraisesti, pois lukien tietysti polttoaine. Siihen aikaan Suunto osallistui myös tuohon matkaan ja antoi rannetietokoneet, mitkä on nykyisin kaikilla kädessä. Siinä oli siihen aikaan muun muassa kompassi, ilmanpainemittari, korkeusaseman näyttö ja sitten sen reittidatan pystyi purkamaan päivän päätteeksi ATK-laitteisto eli kannettavaan tietokoneeseen. Satelliittipaikannus tapahtuu Benefonic ESC-kännyköillä, josta sai tarpeen vaatiessa koordinaatit. Henkivakuutukseksi kaverit solmi EMA Groupin eli Emergency Medical Assistancein kanssa evakointi- ja lääkintäkonsultointisopimuksen. Kuolleen miehen varmistana toimi systeemi, jossa joka 3. päivä matka-aikana tuli soittaa satelliittipuhelimella Norelille ja ilmoittaa sijainti, eli karttasana plus GPS-koordinaatit, ja piti myös antaa ruumillinen ja henkinen kunto. Ja mikäli tuota yhteydenottoa ei kuulus, Norel käynnistäisi etsinnän. Varmaan viimeistään tässä kohtaa tuli kaverille kyllä selväksi, että kyseessä ei ole mikään hupimatka. Tiedossa oleva informaatio on nyt hankittu ja auto pakattu.
Seuraava askel on matkan lähtö ja valtakunnan raja ylitys, joka tehtiin 4. päivä kesäkuuta 2002. Ensimmäinen 1000 kilometrin etappi kohti Moskovaa alkoi Viipurin ja Pietarin kautta. Land Roverin tankki ja 2 jerrykannua tankattiin Venäjän puolella täyteen diiseliä, joka maksoi 20 senttiä litralle. Tie oli hyväkuntoinen, opastukset kohtalaiset ja ne oli tekstitetty myös latinalaisin aakkosin, niin niistä sai jotakin selvää. Pusikoista ei heti ammuttu ja muutenkin reissu starttasi kaiken kuumattelun jälkeen lepposasti. Tien varrella myytiin vihanneksia, hedelmiä sekä savustettua ja kuivattua kalaa. Ja heti ekana päivänä nälkää pääsi siirtämään erilaisilla vartailla, eli shaslikeilla. Ensimmäisen päivän kaverusta ajoi Tverin Karjalaan saakka, joka on noin 100-200 kilometriä Moskovasta luoteeseen. Majoitus oli tietysti Land Roverissa, joka parkkeerattiin poikkeavalta hiekkatieltä vielä vähän vaikeakulkuisemman metsäautotien varten katseelta suojaa. Turvallisuuden tunteeseen ei tuudittauduttava lantikka pysäköitti nokka irtaantumissuuntaan valmiina nopean lähtö. Tarvetta nopealle lähdölle ei ollut. Seuraavana päivänä matka jatkui Moskovan ympäri ja kohti itää, Nizhny Novgorodia. Sinne päin mentäessä länsimaiset autot väheni, liikenne muuttui jo vähän raskaammaksi ja autot oli pääsääntöisesti armeijan vihreitä Kamatseja, Uralia, Kratseja ja Mach-rekkoja. Kun liikenne kävi raskaammaksi, niin myös tien kunto heikkeni. Marko ja Samikin pääsi tai joutui todistamaan joitakin liikenneonnettomuuksia, myös sellaisia, missä tuli ruumiit. Toisen päivän ajomatka ei ollut ihan niin miellyttävä kuin ensimmäinen, mutta Trevin Karjalasta oli päästy taas 800 kilometriä lähemmäs Japania. Siellä lantikka joen varteen parkkiin ja leiriytymään. Tuona yönä yölämpötila laski nollaa, vaikka elettiin kesäkuuta, ja Samilla ja Markolla oli vain kesämakuupussit. Mitenköhän kylmä Uralin jälkeen Siperiassa mahtaa olla? Pyykkihuolto tehty ja kesämakuupussissa paleltu yö takana ja ei kun eteenpäin ja nokka kohti Udmurtiaa. Tuo reitti oli aroa, jota laidunsivat lampaat ratsastavien paimenien kaitsemana. Tulo Udmurtiaa oli maisemien puolesta ihan kuin menisi Pohjois-Karjalaan. Tosin kotoisat fiilikset rikkoutui yllättävän tiukkiin rajamuodollisuuksiin Udmurtian tasavaltaa saavuttaessa. Siellä joutui täyttämään maahantulopaperit ja läpikäymään kuulustelun. Kaiken säädön jälkeen tuona päivänä matka eteni 600 kilometriä. Taas yksi yö lantikassa sukulaiskansan mailla ja matka jatkoi seuraavana päivänä kohti Permiä. Permissä matkaa hidasti raiteille hajonnut juna, mikä piti kiertää. Mutta loppujen lopuksi Uralvuoret oli onnistuneesti ylitetty. Tai Uralvuorten linja. Noin etelässä niistä vuorista on jäljellä käytännössä enää vaan ylängöt. Tässä kohtaa matka on nyt takana 2-2500 kilometriä ja Suomesta Uralille asti polttoainetta on saanut säännöllisesti ja pumppuasemia ollut about 50 kilometrin välein. Dieseliä oli joka paikassa tarjolla ja kyllähän noin liikenteessä näkyvät Kamatsit ja muut naftarekat siitä vähän entelikin, että ainetta olisi tarjolla. Siberia, kolkkokauhujen maa. Uralvuorionon linjan ylityksen jälkeen alkaa sitten se pahamainen Siberia. Mutta siellä tie muuttuikin yllättäen paremmaksi ja liikenne väheni. Siperian puolella reitti seurasi Trans-Siperian rautatietä, jossa sahas jatkuvalla syötöllä valtavia tavarajunia. Siperiassa tie on suoraa ja diiseliä on myynnissä tasaiseen tahtiin ja vartaita eli saslikkia löytyy syötäväksi. Siperia kohteli matkaajaa hyvin. 3500 kilometriä Siperia ilman suurempia haasteita. Sillä matkalla oli muutamia rajamuodollisuuksia ja jonkun kerran milisin kovaa kohtaloa piti ymmärtää pienellä lahjuksella. Nyt ollaankin jo paikalin rannalla. Sami ja Marko pyrki välttämään kaupunkiin menemistä, kun maaseutu tuntui turvallisemmalta, mutta paikalilla he joutu ajamaan kaupunkiin sisään vaihtamaan rahaa ja etsimään parempaa karttaa.
odottaa, että osaisi suunnistaa tästä eteenpäin. Siihen aikaan oli jo myöhä ja kaupat kiinni, joten kaverukset päätti ottaa ensimmäisen hotelliyön reissulle ja kirjautua sisään paikalliseen hotelliin. Siellä he tutustuivat kahteen englantia puhuvaan venäläiseen, jotka seuraavana päivänä auttavat löytämään tarvittavat kartat. Hotelliyö kuitenkin keskeytyi auton hälytysääniin. Sami ja Marko juosi vartioidulle parkkipaikalle hotelli edessä, jossa auton tavaratilan sivuikkuna oli isketty sisään, ja ainoana matkatavarana autoon jätetty rupinen mankka oli viety. Katse kontakti vartijaa ja vartija kohotteli käsiä ja valitteli tapausta. Ei auttanut kuin korjata ikkunan jätesäkele ja ilmastointi teipillä. Aamulla Land Roverin konepeli ympärille järjestyi ammattimaisten autokuririen kokous, joka selvitti tiedot alueesta itään. He kertoivat, että on 2 mahdollisuutta. 1. Joko pakata auto junan kyytiin, tai 2. Sitten ajaa auto alueen läpi talvella jääteitä pitkin. Kuormauspaikka junaan oli Smokocha, joka kuririen mukaan oli rikollisten hallitsema kaupunki. Joku ties kertoo, että maastokuorma-autot kyllä jatkaa siitä myös Mokotsasta eteenpäin ja vievät materiaalia Amurin moottoritien työmaalle. Kuskit kertoo, että tiettymän alueen halki on rakentella moottoritie, Federal Naja, mutta että tietyömaa on sen verran vaiheessa, ettei tiepohjaa voi vielä käyttää ainakaan henkilöautoilla. Sami ja Marko ei kuitenkaan halunnut hypätä junan kyytiin, vaan tavoitteena oli ajaa alueen läpi. Kuskien kannustavat loppukaneetit oli, että Kametropi ei ole kyllä mitään siihen verrattuna. Onnea. Näiden kannustavien sanojen saattelema matka jatkuu Baikali eteläpuolelta kiertäen kohti Burjatiaa ja Amurjokea. Baikkalin jälkeen ilmapiiri muuttui itämaiseksi. Burjaattien tasavallassa tien varrella näkyi pyhiä puita, joihin burjaatti-rekkakuskit sitoo vaatteista revittyjä suikaleita matkaonnen ja turvallisen paluun takeeksi. Marko ja Sami noudatti paikallisia tapoja ja repivät pyyhkeistä kappaleet puuhun. Tie jatkui Burjaattian tasavallan pääkaupungin Ulan Uden läpi hiekkatienä itään kohti Sitaa, jossa Suomesta hankitun kartan mukaan tien ennustettiin loppuvan. Tuo hiekkatie oli petollinen. Pitkät hyväkuntoiset osuudet tuudittivat kuskin turvallisuuden illuusioon, joka salaman nopeasti hajoaa tiessä olevaan murrokseen, kuoppaan tai sortumaan. Myös kaverukset sai herätyksen, kun he ajoi liiallisella vauhdilla tien pinnasta puoliksi kohoavaan betonisen ojarummun yli, niin että ilmalennon jälkeen ryminällä alastultaessa auton hälytysjärjestelmä lävähti päälle ja kuskinpuolinen ovi onnistui jotenkin vääntymään niin, ettei se mennyt enää kiinni. Pienen oven paikalleen suromisen jälkeen ja silmien aukaisun jälkeen matka jatkui taas. Mutta matkaa jatketaan seuraavassa jaksossa. Jäähän seuraamaan, että oliko tietä perille asti ja minkä näköisiä kommerivenkkejä ja haasteita Marko ja Sami kohtas vielä tuolla loppumatkalla. Kiitos, jos katsotaan ensimmäisen osan. Nähdään seuraavassa. Moro! Il est là, il est là, du cognac.